Right, eli ollaan saavuttu tänne Bellan rantaan PCF:lle. Täällä on myös Bike Taxi Open ja tässä odotellaan, että pelit alkas. Ja tässä jaksossa tullaan näkemään erilaisia kuopiolaisia padel-hahmoja. Tiukka kisa on tulossa, saa hyvin pelata, jos mielii voittaa tämän turnauksen, mutta se ei ole sanomaton paikka, sanotaanko näin. Ei ole tekemätön paikka, sanotaanko näin. Täytyy sanoa, että on todella hyvä määrä väkeä täällä hallilla. Siis ihan pelkästään katsojan roolissa. Siis eihän tämmöstä on tosi harvassa paikassa. Nämä on kuitenkin suht pienet kisat. Niin tuolla on vaikka mitä, varmaan joku, olisiko 150 tyyppiä täällä hallilla. Tää on ihan niinku ekakierroksen pelejä. Jännittääkö? No... Kotikisat. Vähän. Ei ole kyllä hirveästi myöskään odotuksia, kun on niin pitkä tauko alla, niin sitten siinä kerkee odotuksetkin lieventyä. Niin ihan kiva päästä pelaamaan. Me ollaan saatu nyt siis Kuopion padelin elävä legenda tähän haastattelupenkille ja pidemmittä puheita, kerro nimi ja Joo, mistä tullaan. morjesta vaan kaikille. Teppo Heikkinen, entinen pitkän ajan tennispelaaja Kuopiosta ja nyt viimeiset 2-3 vuotta oikeastaan tennis jäänyt sitten vähemmälle ja padelia tullut pääpiirteissään harrastettua ja pelailtua. Tepon siis voi nähdä tuolla kentällä, se on siitä mielenkiintoinen pelaaja, että se voi nähdä kentällä siis kiipeämässä verkkoaitaa. Se voi nähdä kentällä menemässä ton verkon ali. Se on niinku kaikki mahdolliset dimensiot siitä kentässä on yleensä käytössä, kun Teppo on kentällä. Onko väärässä Teppo, jos sanoo, että se tunnetaan siitä, että jokainen piste taistellaan loppuun? Et on väärässä ja ehkä mut tunnetaan nimenomaan mun nopeudesta ja siitä taistelutahdosta, että mikään piste ei ole koskaan ohitse ennen kuin se oikeasti on ohitse. Että se on vähän niinku semmonen motto mulla, että padelissa ei ole olemassa läpilyöntiä, että piste loppuu Kyllä. silloin kun pallo menee sivuseinä yli, jos on semmonen kenttä, mistä ei voi hakea ulkoa ja sitten semmonen kenttä, mistä voi hakea ulkoa, niin hyvin harvoin silloinkaan piste päättyy, että aina tsempataan ja taistellaan loppuun asti. Ja kohtahan teillä on itse asiassa peli tuossa kentällä, jossa voi hakea ulkoa, niin ainakin meikäläinen toivoo, että näkisi näitä suorituksia. Se on vielä Teppo lempilyönti padelissa. No oikeastaan se on semmoinen vähän niin kuin tavallaan itse lanseeraama lyönti, että se on semmoinen kuin rystyhyppybande ja sitä ei moni ei käytä sitä Suomen kentillä, mutta sen takia se on myöskin niin yllättävää, kun mä pääsen sitä tuosta A-ruudusta keskeltä heittämään, että se on myrkyllisen toimiva. Ei mitään lisättävää. Vamos. Seuraavana meillä on täällä haastattelupisteellä mun rakas veljeni, Eino-Matti Nurminen, joka on myös onko viikon takainen Padel Housen miesten D-luokan mestari. Eli meillä on voittajia kyydissä. Mites niin kuopiolainen padel, minkälaiset puitteet täällä on, minkälaisia pelaajia, miten paljon pelaajia, saako helposti sovittua pelit? Joo, että ihan laaja kattaus on pelaajia, aika paljon tennistaustaisia pelaajia. Yleensä pelit saa sovittua tosi hyvin, että on muutama semmonen WhatsApp-ryhmä, missä niinku melko hyvin saa pelejä sovittua. Kyllä Kuopiossa on kova taso. Olen ollut myös Jyväskylässä viettänyt joitakin kesiä. Pystyy vertaamaan vähän siihen, niin kyllä me ollaan kovempi. Mä joudun nykyisenä jyväskyläläisenä hieman tässä. Jos tämä että Kuopiossa varsinkin se yhteisöllisyys ja semmoinen on niinku padelin ympärillä jotain ihan muuta kuin missään muualla Suomessa. Että pakko tässä kohtaa vielä kysyä, että minkälaisen merkityksen näet sillä, että oot aikanaan käynyt Väinölänniemen lyöntiseinällä omatoimisesti ottamassa toistoja sisään sekä sit silloin teidän kerrostalon kerhohuoneen betoniseinää vastaan. Mä en ole niin solideja vastustajia nähnyt vielä kentällä. Väinölän lyöntiseinä ja Pujonlaakson kellarin seinät. Siellähän se on niinku, siellä se dynastia on niinku luotu. Siellä on otettu toistoja sisään muutaman kerran. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä kysymyksenä, mikä on sun lempilyönti? Mikä olisi lempilyönti? Kyllä semmonen oikein maukas kyy tonne kulmaan A-puolelta, niin se jos uppoo sinne ja kaveri ei saa sitä takaisin, niin silloin tietää, että on onnistunut.
Nuoret päivät, Nuoret kisat. päivät. Ei mikään. Mitä mä sanon? Mitä mä sanon? Nuoret päivät. Kisapäivä Day 2 tästä lähtee ja eilen selvittiin. Ensimmäinen kisapeli aina pitää vaan selvitä. Se on jo, sen on jo oppinut, että se on se hankalin peli ja toivotaan, että se on tällä kertaa näin. Ja nyt sitten selkeästi vauhdikkaampi vastus tulossa. Nimenomaan eka peli selvittiin ja ei oikein niinku jäänyt hyvä fiilis kummallekaan siitä muusta kuin lopputuloksesta, mutta tänään sitten uusilla kujeilla ja tässä on nyt kehitelty vähän settejä, että millä tää homma klaarataan, niin kyllä tässä nyt lähdetään metsästä. Siellä on 2 nuorta tennisäijää tulossa vastaan, treenaavat Gillen valmennuksessa Espoossa, että katsotaan mitä ne on kehitellyt siellä ja mitä eilen katsoin heidän peliä, niin hyvältähän se näytti. Ei siinä mitään. Hyvin pitää pelata, että saadaan tuo voitto kairattua. Pannaan Tampere sekaisin. Tampere sekaisin jälleen. No niin, seuraava merkittävä kuopiolainen padel-toimija on saapunut tänne Biketaxin kyytiin. Itse asiassa tää on Biketaxi Open, tää meidän kilpailu, eli tässä on tosiaan Antti Lyytinen. Kerro Antti vähän itsestäsi, milloin olet aloittanut padelia ja millaisia hommia teet nykyään sitten Kuopion padelin saralla? Joo, mä silloin kun Kuopion kentät tuli, onko siitä jo 3 vuotta? Korona-aikaan, 2000. Joo, korona-aikaan, niin silloin aloittelin, sitä ennen vähän tennistä harrastelin, niin oli luonnollista siirtyä tähän padeliin. Tää on kyllä vienyt mut ihan täysin mennessään ja silleen nyt mukana näissä hommissa, että seuraa olin perustamassa silloin kun padelseuraa perustettiin ja nykyisin tehtävänä on varapuheenjohtaja ja nyt sitten vastaan näistä kilpailuhommista, että on vähän niinku kilpailutoimikunnan semmonen vetäjä siinä sitten. Ja näissä kilpailuissa kilpailujärjestäjä, eikö? Kyllä joo, ja toimin kilpailujohtajana sitten tässä kilpailussa, että vastaan ja niin vahdin tätä teidän toimintaa täällä. Eli onko näin, että jos joku vaikka ihan hirveästi heittelisi mailaa, niin sä oot näissä kisoissa, joka siitä tulee sitten sanomaan? Kyllä, mulla on mandaattia sitten mennä antaa jopa punaista korttia sitten. Että ja sen takia me ollaan tässä Tepoon kentän vieressä, eikö niin? Joo, tässä todella mun pitää vahtia tätä aika tiukkaa, että tässä voi tapahtua niinku ihan mitä vaan. Sano vielä tähän loppuun Antti, mikä on lempilyönti? Mun lempilyönti on ehdottomasti suora smash. Pelaan A-ruutuun, niin se on kiva, kun tulee semmonen helppo tohon. Kaukaa mä en pysty siihen, mutta läheltä jos tulee, niin suoralla smashilla omalle puolelle, niin se on paras. Vamos, kiitos Antti. Kiitos.
Ois voinut pelata vähän paremmin. Meillä on täällä aika merkittävä kuopiolainen padel-toimija, kukapa muukaan itse padel-kunkku, eli Jari-Pekka Heimola. Milloinka itse olet ensimmäisen kerran ekana ollut padelkentällä? Nyt alkaa olla aika tasan 3 vuotta, kun aloitin padelin pelaamisen. Sehän on se polku ollut tälle myyjäurallekin, että kun ei saa palvelua, niin pitää panna kauppa pystyyn. Kyllä. Ja mitä on ymmärtänyt, niin tää oli vähän niinku se kipinä sitten, mikä on nyt padelkunkun takana myös. Että... No juuri tämä, että palvelua yritetään niin tarjota parhaalla mahdollisella tavalla oikeasti tietämällä tuotteet ja tuntemalla tuotteet. Ei pelkästään se, että luetaan katalogia ja kerrotaan mitä siellä on. Että perehdytään asiaa vähän keskivertoa enemmän mitä toista. Kyllä. Ja padelkunkullahan on loistava palvelu esimerkiksi se, että siellä pääsee testaamaan mailoja ennen ostopäätöstä. Ja teillähän on tää niinku lähetyspalvelu myös, eiks vaan? Joo, siis käytännössä kaikista myytävistä mailoista löytyy testerit ja testerit saapi sitten niin kuin etäkäyttäjätkin velotuksetta ottaa mailot lainaa. Että se on 3 päivää perillä saa mailla olla ja menopaluu on ilmasta sitten testausmailoillekin. Kyllä. Vielä semmonen kyssäri, että mikä on oma lempilyönti? No minä olen tommonen kulmamyyrä, voin sanoa, että kyllä mä niin puolustuspelaaja tuolla kulmassa, että mitä tiukemmin mä saan kaida tuolta kulmasta sen niin kivalla tsikitellä tuohon verkon alapuolelle putoavan pallon, niin silloin minä olen onnistunut paljon. Kaikki muu on ihan turhaa lajissa. Kyllä, se on juuri näin. Kiitos. Tänään studiossa ei enää varsinaisesti nuoret peurat, vaan pelkästään peurat. Tässä ollaan analysoitu nyt peliä ja ensimmäinen erähän meille meni siis, mä tein yhtä paljon virheitä kun löin palloa kenttään ja tähän lasketaan myös siis syötöt mukaan. Ei ole niissä ylälyönnissä semmoista rutiinia tällä hetkellä, niin se näkyy enemmän tai vähemmän tuolla kentällä tänään, että kyllähän se nyt on, että jos ei treenaa tai pelaa, niin sieltä voi tulla mitään vai. Tällä kertaa sieltä tuli semmonen hyvä toka erää mun mielestä, siitä saatiin vähän pelistä niin sanotusti kiinni ja oli breikkipalloja ja oli ihan hyvä niin semmonen hegemonia meillä. Meillähän on vielä pronssipeli jäljellä, eli niin sanottu kuopiolaisfinaali. Se on erittäinkin herkullinen peli kyllä, että se on kiva lähteä pelaamaan ja tälleen, mutta ei mitään suuria oletuksia ollut näiden kisojen suhteen, siis silleen, että hei. Janne on käynyt kerran kentällä tässä tämän vuoden aikana. Mäkin nyt on tämmönen perustuuppari, niin tuolla on siis palattu lähtöruutuun. et siis nyt täytyy niinku nuorten peurojen täytyy luoda nahkansa uudelleen ja jopa ehkä puottaa se etuliite siitä poikki ja lähteä niinku Peuroina. lähteä pohjalta rakentaa. Mutta kyllähän se vittaa olla paska. Joo. Tässä me lähdetään latautumaan pronssiotteluun. Siitä on tulossa massiivinen spektaakkeli. Painetaan hirveä pöllytys siellä päällä.
Joo, se tuli hyvään saumaan tuo matsipallon voitto nimittäin. Mäkin rupesi tokaa vikassa. Ja tuolikivet. Tokaa vikassa Iso V. Tokaa vikassa rupesi tätä kramppassista vasen reisi. Ei siis mua ei jännittänyt pelin aikana missään vaiheessa. Mulla oli ihan flow läpi peliä ja sitten... Mut sit mä tajusin, että vitsi, että se kroppa ei kestä. Ja sitten tänä oikeesti voi hävitä. Ja sit tokaa vikaa pallo mä tunnustelin, tuossa vikassa se mun smassi. Se kramppas, se jalka. Sitten mä mietin, että ei että mä just saan haettua ton... Anteeksi, ei hitto. Just saan haettua ton pallon peliin ja... Sitten onneksi ratkaisin mitään. Jos se olisi venenyt siitä, niin sitten... No, oltais me nyt joku game voitettu, mutta siis olisi nyt paljon hankalampi. Joo. Just näin. Tää on niin läppälaji oikeesti. Siis toi peli, siis se mitä mä lähdin tähän peliin, niin sitten kun ei ollut mitään odotuksia, se oli niin vaikea se edellinen peli. Siis mulla oli siis semmonen, että mä pysyin oikeesti läsnä koko peliin, ilman sitä vihaa oikeastaan. Joka oli jännä, siis kun yleensä pitää vähän suuttua, että menee hyvin, mutta... Uskomaton suoritus. Niin sitten, nyt oli semmosen niinku flowssa ja sitten mä niinku tajusin siinä, kun mä niinku häviin. Alright, nyt ollaan saatu kisat pakettiin ja saatiin sitten kaadettua kuitenkin kolmas sija meille ja se oli hyvä, että päästiin pelaamaan yksi tommonen hyvä tai semmonen peli, että tuntui, että molemmille kulki. Tykkää, jos dikkasit, käy tilaamassa kanavia. Nähdään taas.